Hello, hello! Mulla on kädessäni tässä lähes uunituore kirja, Linkolan perintö, esseitä puolesta ja vastaan, ja tämä sisältää useiden kirjoittajien tekstejä, osa positiivisemmin ja osa negatiivisemmin Linkolaan suhtautuvia, ja täällä on nyt vieraana kaksi kappaletta kirjoittajista. Tervetuloa, tässä istuu Timo Hännikäinen, eli kirjailija ja kustantaja, ja siellä sitten Matti Virtanen, vapaa toimittaja, huomenta, ei huomenta, kun no onhan tämä vielä huomenta tämä kello, jotain 10 tai sinne päin. Tervetuloa. Huomenta. Joo, mä luin siis kirjaa, selailin tuossa, luin teidän molempien tekstit sieltä, ja tunnustan tässä nyt teille ja katsojille, että Linkola on mulle aika epätuttu hahmo. Tiedän sen tietenkin noin niin kuin pintapuolisesti, että mitä kaikkea hän on suunnilleen ajatellut, mutta sen syvemmin en. Esimerkiksi tuli aikamoisena yllätyksenä nämä hänen kovat ylilyönnit, mitä muun muassa Hännikäisen artikkelista luin. Mutta ensimmäinen kysymys, mikä mulle heräsi, kun mä luin näitä tekstejä, että oliko Linkola fasisti? Hän ei itse kovin mielellään käyttänyt tai suostunut mihinkään leimattavaksi. En kyllä muista, että hän olisi eksplisiittisesti sanonut olevansa mikään isti. Mutta jos tarkoitan sitä, että jos ajattelet hänen ajatteluaan, niin voiko tehdä tämmöisen johtopäätöksen, riippumatta siitä, mitä hän itse sanoi? Joo. No mun mielestä voi häntä voi nimittää ekonatsiksi jopa, ekofasistiksi. Kyllä tämä, enkä usko, että hän olisi sitä kovasti itsekään pahastunut, koska hänen mielestään tämmöisille leimoille ei ollut mitään merkitystä, kun tehtävänä on maailman pelastaminen, niin se on yhdentekevää, millä nimellä tämmöistä maailman pelastamista kutsutaan. No siis ekofasismihan on nimenomaan liitetty Linkolan nimeen monesti kansainvälisissäkin yhteyksissä. Mutta niin kun sitten taas toisaalta Linkola on aika vaikea sijoittaa mihinkään niin kun ainakaan viime vuosisadan tämmöisiin vallitseviin poliittisiin suuntauksiin, että hänhän on puhunut myönteisesti muun muassa Natsi-Saksasta, mutta myös sitten Neuvostoliitosta. Mutta onko tässä eri syistä tietysti? Onko tämä ekofasismi, se kuulostaa ikään kuin lievemmältä fasismilta kuin fasismi on, että oliko Linkolalla kuitenkin sellaisia fasistisia ajatuksia, mitä yleensä liitetään vaikka Natsi-Saksaan, natsi-ideologiaan? Eihän hän niin kuin tunnustanut tällaisia rotuoppeja tai tämmöisiä, mitkä on niin selkeästi justiin varsinkin natsismiin liitettyjä, että siinä mielessä ei ollut, ja Linkolahan ei varsinaisesti ollut nationalisti, mikä on myös aina liitetty fasistisiin aatteisiin yhtenä elementtinä, että hän ei sinänsä nähnyt kansakunnalla sellaista itseisarvoa, vaikka sitten tietysti toisaalta niin kuin joissain hänen töissä kirjoituksessaan löytyy paljonkin tämmöisiä isänmaallisia ja nationalistisia painotuksia. Joo. Hän oli kansallisromantikko. Joo, paljolti semmoinen kansallisromantikko voi olla aika hyvä termi. Joo, me voitaisiin, mennään kohta syvemmin noihin sen ajatuksiin ja muihin, mutta jos mä nyt sain oikein käsityksen tuosta kirjasta, niin hänellä on niin kuin tämä ajattelun, miten sitä kutsuisi, ääreistyminen ikään kuin, niin tapahtunut silleen hissun kissun, että niin kuin se yleensä kaikilla tapahtuu, että se on aluksi maltillisempaa ja sitten se on siitä muuttunut radikaalimpaan suuntaan. Niin missä vaiheessa ja miksi hänellä tämmöinen hyppäys tapahtui tavallaan sille puolelle, että muut alkoi karsastaa? Vaan niin kuin sitä mieltä, että nyt menee överiksi. Se tapahtui siinä pikkuhiljaa 70-luvun aikana. Itse asiassa se ei ollut mitenkään kovin hidas prosessi. Mikäli mä itse ymmärsin, niin hän 70-luvun alkupuolella käänsi kelkansa pasifistista ja ihmisten rakastajasta semmoiseen asentoon, että luonnon rakastaminen menee kaiken inhimillisen edelle. Ja siinä oli sitten siis Linkolan kannattajilla se ongelma, että sitä oli vaikea ottaa niin kuin todesta alkuun, ja meni ehkä se 10 vuotta ennen kuin jengi havahtui, että tämä kaveri oikeasti kannattaa kansanmurhaa, joukkotuhontaa ja ihmiskunnan tai biomassan eliminointia keinolla millä hyvänsä. Oliko tässä niin kuin, oliko hänen tuommoinen unelma yhteiskuntansa sellainen, jossa ei ole ihmisiä?
ihmiset pitäisi saada pyyhtyä kokonaan pois. No hän oli sitä mieltä, että ihmisen pitäisi olla tämmöinen harvalukuinen ylimyslaji, että että hän jossain sanoi, että semmoinen, että maapallo kestää semmoisen parin miljardin ihmispopulaation, joka on silleen sopivasti hajautettu. Että hän oli sitä mieltä, että ihmisellä on paikkansa ekosysteemissä, mutta sen täytyy olla siinä sellainen laji, joka ei sitten liiemmin kuormita muuta ympäristöä. Joo, eihän mennyt niin pitkälle, että hän olisi kannattanut ihmiskunnan kollektiivista joku itsemurhaa. Hänhän sanoi esimerkiksi näin, että hän arvostaa ihmisessä sitä, että se pitää ihmisen erityispiirteinä sitä, että ihminen voi luoda vaikka nyt filosofiaa ja tiedettä ja taidetta. Että tämä on niin kuin se tämmöinen lisä, minkä ihmislaji sitten hänen mukaansa tuo tähän. Koko niin kuin eliökuntaan. Eliökuntaan, niin. Eikö tässä ole tämmöinen looginen ikään kuin virhepäätelmä, että luontohan pitää sisällään kaiken elottoman ja elollisen, mitä siellä ikinä kulkee. Niin onko tässä ajattelussa tällainen dikotomia ikään kuin, onko luonnollisen luonnon ja sitten luonnottoman luonnon eli ihmisen välillä? Mä itse asiassa jonkun verran tuossa omassa kirjoituksessani käsittelen tätä. Tämä oli yksi Linkolan ajattelun semmoisia keskeisiä ehkä sanoisiko ongelmakohtia, mutta samalla aika mielenkiintoinen ristiriita. Linkola jossain mun mielestä sanoikin ihan suoraan, että hän on aina vähän kapinoinut sitä ajatusta vastaan, että ihminen on osa luontoa. Mm. Että hän katsoi, että ihminen on jollain lailla radikaalisti erilainen kuin muu luonto, tai ainakin muuttunut sellaiseksi sitten teknologian kehittymisen myötä. Linkolallahan oli tämmöinen erikoislaatuinen kontrasti sen ajattelussa, että hän ajatteli, että ihminen on yksi laji muiden joukossa ja myöskin harvinaisen tuhoisa sellainen, että ihmisen evolutiivinen osa on ilmeisesti hävittää koko muu luomakunta sitten lopulta ja tuhoutua itse siinä mukana. Mutta sitten hän kuitenkin ajatteli, että ehkä jos niin kun ihminen voisikin tästä niin kun tulla järkiinsä ja kehittyä tämmöiseksi viisaaksi ja luontoa varjelevaksi lajiksi, tai ainakin niin kun, ihmislajin tämä tämmöinen fiksumpi ja tiedostavampi vähemmistö voi ottaa vallan ja pakottaa muut siihen, niin tässä on semmoinen jännä kontrasti, että jos ihminen tosiaan on sellainen niin kuin determinoitu tähän tämmöiseen tuhoisuuteen, niin miten sitten voisi antaa niin suuren vallan tälle lajille, miten voi odottaa, että se pystyisi sitten niin kuin kääntämään tietoisesti kelkkansa ja muuttumaan käyttäytymiseltään aivan toisenlaiseksi. Että tämähän on itse asiassa semmoinen ristiriita, mikä sisältyy niin kuin nykyaikaisen ihmisen ajatteluun laajemminkin, ja se näkyy sitten myös Linkolalla. Joo, Linkolahan oli siis, hän oli aateliset sukujuuret, ja hänellä oli hyvin tällainen niin kuin aatelinen tai yläluokkainen kasvatus ja myöskin se maailmankuva kaikesta tästä raakalaismaisuudestaan huolimatta oli pohjimmiltaan mun mielestä yläluokkainen aatelinen ja vähän niin kuin tavallista rahvasta alaspäin katsova. Ja tämä paradoksi, että onko ihminen osa luontoa, niin sehän on ratkaisematon, se on tavallaan ikuinen keskustelun aihe, ei sitten päästä yli eikä ympäri. Että Linkola varmaan oli pohjimmiltaan materialisti ja ymmärsi sen, että maailma on koostuu atomeista ja näin poispäin, että ei ole mitään yliluonnollista. Mm. Et siinä mielessä ihminen on osa luontoa, se on luonnon tuote. Mutta sitten, että se luonto, se kansallisromanttinen idylli, joka Linkolalla oli 1930-luvun Suomi, hänen oman varhaislapsuutensa aika, jolloin kaikki oli vielä rauhallista, niin on niin kuin se on toisella tavalla totta. Joo, siis mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat tuossa. Yksi asia vielä, mikä voidaan palata kohta tähän kysyyn, vaan kun se unohtui äsken kysyä, että
esimerkiksi mä tiedän itsestäni, niin mä noudatan tämmöistä Matti Apusen antamaa ohjetta vaikka mun kolumnien suhteen, että se joskus sanoi, että hyvä kolumni kirjoitetaan niin, että jos sä oot jostain jotain mieltä 60%, niin kirjoitat sen kolumniin niin kuin olisit 100% sitä mieltä. Sitten mä oon noudattanut itse tätä oppia ja kuraa tulee niskaan, niin ootteko te varmoja siitä, että Linkolan nämä kaikkein pöyristyttävimmät ulostulot ei ollut just tätä? Että se ikään kuin käänsi sen ruuvin vaan täysilleen sitten niin kuin provosoidakseen vähän. Linkolan koko tyyli tietysti perustuu liiotteluun ja asioiden överiksi vetämiseen ja oikeastaan myös hänen ajatteluunsa. Että mä oon aina suhtautunut Linkolaan, tai sanotaanko näin, että kun mä alun perin tutustuin Linkolan teksteihin nuorena miehenä, niin mä ajattelin, että hän on nimenomaan tämmöinen oikeassa oleva ajattelija ja tämmöinen yhteiskunnallinen ekologinen filosofi ja tämmöinen oikeassa olija. Mutta niin kuin nyttemmin mä ajattelin häntä enemmänkin sellaisena, että Linkola on, että kyllähän hänen ajatteluun sisältyi paljon semmoisia sisäisiä ristiriitoja ja ihan virheitä, josta hän ei välttämättä itsekään ollut aivan tietoinen. Mutta mä silleen ajan mittaan mä oon ruvennut pitämään Linkolaa enemmän tämmöisenä Nietzschen tapaisena hahmona, joka nimenomaan halusi pistää halkipoikkia pinoon kaikki viralliset pyhät totuudet ja niin kuin arvioida uudelleen kaikki arvot. Tähän hänen kiinnostavuutensa oikeastaan perustuu, ei siihen, että kuinka oikeassa hän oli missäkin yksittäisessä asiassa ja että kuinka johdonmukaisia vaihtoehtoja hän tarjosi. Okei, tästä tulee niin kuin nopeasti mieleen sitten vihreät, eli menikö se näin, että Linkola oli siellä vihreiden perustajajäsenistössä mukana jotenkin? Hän oli mukana ideoimassa vihreiden järjestäytymistä, mutta hänen mielestään puolueen olisi pitänyt heti lähteä tällaiseksi taistelujärjestöksi. Että se olisi pitänyt organisoitua ja sen olisi pitänyt olla valmis ryhtymään käytännön toimiin ja jopa terroriin. Ja oli tämä kuuluisa vuoden 1985 vihreiden Turun kokous, jossa taas kerran pähkäiltiin sitä puolueen perustamista, ja Linkola oli sinne pyydetty yhdeksi puhujaksi, ja hän onnistui provosoimaan porukkaa niin, että siinä tapahtui se jakautumisen alku, että tämä vähemmistö siitä porukasta, joka siellä Turussa oli paikalla, oliko ehkä 10% porukasta, niin hyväksyi Linkolan puheet, jotka sisälsivät selvästi kehotusta väkivaltaan ja natsismin ihailua. Ja siinähän oli tämä hauska episodi, jonka tietysti media nappasi siitä, että Linkola ärsytti suunnattomasti se, että hänen puhettaan häirittiin ja hipit huutelivat hänelle. Ja hän sitten päätti ryhtyä konkreettisiin toimenpiteisiin hiljentääkseen hipit, ja hän meni siihen eturiviä, huitasi nyrkillä eturivissä istunutta kasvisravintolan omistaja Simo Sulva, muistaakseni, oli tämä uhri päin naamaa, ja siitähän saa tietysti otsikon, että Linkola löi hippiä. Aha, okay, joo. Ja se siinä, niin kuin hänen ei tietääkseni, hän ei syyllistynyt väkivallan tekoihin muuten, siis ainakaan niin, että hän olisi julkisesti jäänyt siitä kiinni. Ja tämäkin oli niin lievä läimäys, että siitä ei tullut mitään poliisijuttua. Mutta se, että hän läsnä olleiden todistajien mukaan hän puristi kättään nyrkkiin siinä sen tilaisuuden aikana, ikään kuin tajuttuaan, että tämä on luotu lyömistä varten. Ja sitten hän ylitti sen kynnyksen ja läimäytti Simo Sulvaa pläsiin. Okei. Miten, Timo, mä luin tuon sun artikkelin tuosta kirjasta, ja mulle piirtyi sitä sellainen vaikutelma, että kirjoitat siinä, että sä oot 20-vuotiaana ikään kuin hurahtanut tähän linkolalaisuuteen, ja se oli sun suuri guru ja muuta, ja seurasit kaikkea, mitä hän ajatteli ja kirjoitti. Mutta sitten myöhemmin ikään kuin olet tullut pois siitä tai kääntänyt vähän kelkkaas, niin onko tämä kuvailisi itse asiassa jonkunlaiseksi lahkolaisuudeksi? No en. Siis ei Linkolalla ollut koskaan niin kuin mitään semmoista vakiintunutta seuraajakuntaa. Tai, Linkolahan itsekin sanoi, että hän ei itse ole linkolalainen. Ja mitä mä nyt sanoisin niin kuin tuosta omasta suhteestani niin kuin Linkolaan ja hänen kirjoituksiin, että niin kuin mihin mä viittasinkin aikaisemmin, että se oli niin kuin
oli mulle niin kuin nuorena hirveän merkittävä vaikuttaja mutta eikä se siis koskaan lakannut olemasta sellainen. Mä luen hänet edelleenkin niin kuin semmoiseksi hahmoksi, joka kiinnostaa mua suuresti. Ja tälleen mä niin kuin, tietysti niin kuin mun mielenkiinto nyt lähti sitten vähän niin kuin eri raiteille, tai siis laajeni vähän muillekin alueille ja tälleen, mutta, niin kuin, mutta ei tämä Linkolan ajattelu sinänsä lakannut mua missään vaiheessa kiinnostamasta tai askarruttamasta, vaikka mä suhtaudunkin siihen vähän eri perspektiivistä nykyään kuin ennen. Mm. Olisi vaan tsekkaan tältä, mitä mä olen ajatellut puhua tai kysyä tässä. Niin, tämä oli yksi, kun mä lueskelin tuolta sitaatteja, niin jos te ajattelette tämmöistä, mä oon kirjoittanut tänne pöyristyttävyysmittaristo, niin mitkä oli tämmöisiä Linkolan pöyristyttävimpiä ulostuloja, mitä sanoin ihan suoraan niin lausuntoja? Kyllähän se oli siinä Toisen ajattelijan päiväkirjasta teoksessa se, jossa hän eksplisiittisesti ilmoitti kannattamassa Baader-Meinhofin terroria. Ja ilmoitti, että hän kannattaa sitä terroria oikeastaan niin kuin riippumatta siitä, mikä sen motiivi on. Että hänelle oli se teko sinänsä oli merkittävämpi kuin sen teon niin kuin tavoite. Eihän hän hyväksynyt tätä Baader-Meinhofilaisten marxilais-leniniläistä ideologiaa ollenkaan. Mutta hän ihaili näitä saksalaisia terroristeja sen takia, että he pystyivät toimimaan. Mm. Kun Linkolalla oli tällainen sisäinen ristiriita, että hän toivoi, että joku ryhtyisi toimintaan, mutta hän itse ei pysty. Hän ei uskalla tai hänellä ei ole riittävää osaamista. Hän on kömpelö, peukalo keskellä kämmentä. Että tämä oli hänen selityksensä sille, miksi hän itse ei ryhtynyt terroristiksi. Mutta se siis, mä haluaisin sanoa, että toivottavasti tämä meni nyt ohi aiheesta, mutta Linkolan merkitys mulle itselleni oli siinä, kun mä häntä luin jo siis 70-luvun alusta lähtien kiinnostuneena, ensin koulupoikana ja sitten opiskelijana, niin se, että miten hän uskalsi sanoa. Mm. Se oli mun mielestä niin kuin todella poikkeuksellista sen ajan Suomessa siinä vähän ummehtuneessa mielipideilmapiirissä, että mitä saa sanoa. Ja se, että hän uskalsi sanoa asioita, jotka tuntui kamalilta ja olivat sitten osittain ihan väärinkin, mutta se hänen tapansa puhua ja kirjoittaa, niin avarsi mun omaa käsitystä siitä, mikä on sananvapauden merkitys. Joo, just tuossa olen täysin yhtä mieltä, että mulle Linkola on alusta saakka ja varmaan ennen kaikkea ollut kaunokirjailija, joka on niin kuin oikein esikuvallinen siinä mielessä, että kuinka vapaa semmoisesta opportunistisesta sivuilleen vilkuilusta ja itsesensuurista hän on, että hän on suorastaan nero siinä, miten hän pystyy kirjoittamaan niin avoimesti ja niin brutaalin rehellisesti. Eli siis tästä nyt tulee mieleen, tämä ei liity enää suoraan Linkolaan, vaan kiertoteitse tästä, mitä Matti sanoit, niin kun nythän ajatus on se tällä hetkellä Suomessa ja varmaan Yhdysvalloissakin, että mielipideilmapiiri on hyvin kapea, tämä niin sanottu Overtonin ikkuna, eli mitä saa sanoa, eikä pelkästään Overtonin ikkuna, vaan myös ihan lain asettamat rajat sille, mitä saa sanoa ja sitten mikä on soveliasta sanoa. Niin tämä kaikki on hirveän kapeaa, mutta nyt kun mä kuuntelen sua, niin se on ollut aina näin ilmeisesti, että ei tämä aika eroa siitä, jos tämä Linkolan ajasta tai kun sä oot ollut pikkupoika, niin silloin ihan samalla tavalla. Ehkä se on ollut vain eri kohdassa se Overtonin ikkuna. Mä en vertaisi tässä Suomea ja Yhdysvaltoja. Kyllähän Jenkeissä sanomisen vapaus on perustuslain nojalla huomattavasti suurempi kuin meillä. En pidä natsilipuista, mutta Jenkeissähän natsilipun heiluttaminen on perustuslain ensimmäisen lisäyksen suojaamaa toimintaa. Kyllä. Meillä se on, tämä on vähän kiistanalaista, että onko se vai eikö se ole. Ja se nyt mulla on katkes ajatus. Mä meinaan tätä nyt jos katsot, ei tiedä, että Overtonin ikkunalla siis tarkoitetaan sitä ikään kuin kulloinkin soveliaan sosiaalisen normiston puitteissa tapahtuvaa puhetta. Ja sitten voidaan ajatella niin kuin N-sanat ja muut, jotka eivät enää ole Overtonin ikkunassa, mutta on joskus aikoinaan ollut. Ja tällä tavalla se Overtonin ikkuna asemoituu siellä puheen kentässä milloin mihinkin, mutta on kuitenkin aina samalla tavalla ikään kuin kahlitseva tai rajoittava. Et kun mä tarkoitan tällä vaan sitä, että jos nyt nykypäivänä ajatellaan, että on, kun mitään ei saa sanoa, niin se on aina niin, että mitään ei saa sanoa. Se vaan, mitä se mitään on, vaihtelee. Joo. Joo. Mä muistan,
pointti oli siis se, että Linkolahan sai sanoa. Hänellä oli foorumina Suomen Kuvalehti, suomalaisen älymystön pääänen kannattaja monta vuosikymmentä, ja hän sai kirjoittaa sinne juuri just sen, mitä hän halusi, eikä siitä seurannut mitään, eikä hänen muistakaan julkisista lausunnoista seurannut yhtään vihapuhesyytettä, eikä kunnianloukkaussyytettä, kun ei ollut tätä kiihottamispykälääkään silloin olemassakaan. Mä haastattelin tuohon oman juttuuni liittyen Seppo Tiitistä, joka oli 70-luvulla suojelupoliisin päällikkö. Ja hän kertoi, että hän Linkolan tapaus kyllä muistetaan, ja Linkola pidettiin niin kuin tavallaan, jos nyt ei silmällä, niin ainakin korvalla, mutta ei siitä mitään seurannut, koska kaikki tiesivät, että hän on tavallaan niin kuin vaaraton. Että hän puhuu niin hulluja, että ei se varmaan johda mihinkään kansakunnan turvallisuuden kannalta kriittiseen tilanteeseen, että ei siihen tarvitse puuttua. Ja sitten Tiitinen lisäsi sitten sarkastisesti tässä, että silloin ei oltu niin vereslihalla kuin nykyään. Eli mutta ajatteletko näin, kun sulla on nyt tämä perspektiivi tässä, että se on nykyisin, en puhu nyt niin kuin juridisesta sananvapauden alasta, siitä alasta, mitä sananvapaus suojaa, vaan siitä, mikä on soveliasta, niin onko se jotenkin kapeampi tänä päivänä kuin vaikka silloin? Hyvä kysymys. Mä en osaa sanoa. Mä en tiedä. Mutta joka tapauksessa tärkeää on se, että me toimittajat ja julkisen sanan käyttäjät niin käytettäisiin sitä sananvapautta. Mä muistan siis 80-luvulla, kun mä aloitin nämä toimittajahommat, niin silloin ainakin meidän Journalistiliiton puheenjohtaja Timo Vuortama ja juristi Lauri Kerosuo erilaisissa toimittajaseminaareissa ja koulutustilaisuuksissa suorastaan yllyttivät meitä nuoria journalisteja käyttämään sitä sananvapautta, kun se kerran on. Että niitä rajoja pitää koko ajan koetella, koska muuten ne alkaa kaventua. Jos ei sä käytä sananvapautta, niin se alkaa surkastua. Se on niin kuin melkein mikä tahansa lihas, että sitä on pakko treenata, että se pysyy kunnossa. Joo, mä oon itsekin ajatellut sen näin, että sanoo vaan, eikä kysele sen jälkeen. Ja sanoo sit uudestaan vaan, jälleen uudestaan. Sillä tavallahan se toleranssi kasvaa ja Overtonin ikkuna laajenee. Joo, mä voisin vielä verrata Linkolaa yhteen henkilöön. Ranskalainen kirjailija Michel Welbeck, joka on kirjoittanut useita siis hämmästyttävän röyhkeitä romaaneja ja Ranskassa kiistelty hahmo, mutta siis myyntimenestyksiä ja kaikki hänen romaaninsa, niin hän yhdessä The Guardianin haastattelussa brittitoimittajalle vastasi näin, kun häneltä kysyttiin, että kuinka te kehtaatte kirjoittaa noin röyhkeästi. Se vastasi, että well, I just pretend I'm already dead. Mä luulen, että Linkola ajatteli ehkä samalla tavalla, että hänen on pakko sanoa nämä, koska kohta me ollaan kaikki kuolleita. Niin. Toihan on vanha japanilaisten samuraiden ohje kanssa, vähän sovellettuna. Niin, ja Linkolahan verrattiin myös samuraihin. Että. Joo. No tästä me päästään itse asiassa aika kätevästi tuohon sananvapauskysymykseen ja hännikäisen tähän viimeisimpään siihen tekstiin, joka on tuolla Sarastuslehdessä. Ja sanon vaan itse tähän, siis mä oon täällä paljon vahdonnut tästä Amerikan ja Suomen sananvapauden eroista, ja se pohjimmiltaan on seurausta erilaista perustuslain tulkinnasta, tai perusoikeuksien tulkinnasta oikeastaan, että Yhdysvalloissa sananvapaus on ensisijainen perusoikeus muihin nähden, kun taas Euroopassa se perusoikeuksien tulkinta on ikään kuin tasapainossa. Tätä tarkoittaa, että ihmisoikeudet ovat jakamattomat, eli yksikään perusoikeus ei ole jonkun toisen yläpuolella. Ja sitten kun tehdään perusoikeuspunnintaa, niin sananvapaus usein väistyy. Niin kuin esimerkiksi nyt sitten vaikka kiihottaminen kansanryhmää vastaan pykälässä, niin perustuslakivaliokunta on ilmi selvästi preferoinut jotain toista oikeutta voimakkaammin kuin perusoikeutta sananvapauteen. Ja tätä ei tapahtuisi Yhdysvalloissa koskaan, koska First Amendment on ensimmäinen. Tähän täytyy huomauttaa, että itse asiassa että Euroopassakin toi vaihtelee hirveän paljon, että ei tarvitse mennä kuin Viroon saakka, niin siellä ei ole tämän tyyppisiä kiihottamispykeliä ja vastaavia, että siellä on ihan juridisesti huomattavasti laajempi sananvapaus. Joo, Suomessahan tämä voi johtua myös tuommoisesta vallan kolmijaon vajavaisesta toteutumisesta, että kun on perustuslakivaliokunta, on sama porukka kuin lainsäätäjä, niin siellä on lainsäädäntö ja lain valvontavalta saman pöydän ääressä, eikä perustuslakituomioistuinta ollenkaan. Jos Suomessa olisi perustuslakituomioistuin, niin voitaisiin testauttaa, että onko tämä kiihottaminen kansanryhmää vastaan perusmuotoinen pykälä, onko se perustuslain vastainen, mutta nythän
mitään mahdollisuutta. Ei ole, paitsi itse asiassa Hännikäinen, sulla on siihen mahdollisuus, jos saat syytteen tästä, niin silloin on mahdollista, että puolustuksessasi vetoat siihen, että tämä koko pykälä on perustuslain vastainen. Mm. Ja sitten sitä kautta se voidaan testata, että onko vai eikö, mutta se voi olla aika hatara puolustus, että kannattaa keskittyä johonkin muuhun varmaan. Joo. Veikkaisin. Jos puhutaan tästä sarastuskeissistä tai Räsäsen tapauksesta myöskin, niin tavallaan puolustus usein olen itsekin ottanut esille tämän pointin, että miksei valtakunnan syyttäjä käy näiden esimerkiksi Roihuvuoren moskeijassa pidettäviä vihapuheita vastaan, jos on varmasti kiihotettu. Onko se julkinen tila se? Kyllä kai. Niin, onhan moskeja. Sen voi Jumalan palvelus on julkinen tila. Kyllä, sitä täytyy pitää sellaisena. Tämä on osoittautunut aika heikoksi argumentiksi. Tämän perusteella valtakunnan syyttäjä ei ole luopunut tästä räsäsjahdista. Mutta olisiko fiksumpaa ottaa esille Linkola, että Linkolan kiihotuspuheita pidetään edelleen yleisön saatavilla. Niitä siteerataan ja Linkolan puheita muistellaan. Linkolan vihapuheita on videolla katsottavissa YouTubesta vaikka kuinka paljon. Niin miksi tämä sallitaan, mutta sitten Sarastuslehdessä ollutta hypoteettista dystopiakuvausta etnisestä puhdistuksesta ei sallita? Joo, tämä on hyvä kysymys. Kerron tässä katsojille vaan lyhyesti, jos eivät tiedä, niin Sarastuslehdessä on siis julkaistu vuonna 2015, oliko näin, teksti etnisen puhdistuksen vaiheet. Ja siis miten etninen puhdistus toteutetaan on se. Joo, miten etninen puhdistus toteutetaan. Ja siinä sitten aika yksityiskohtaisesti käydään läpi. Sehän ei ole siis minun kirjoittamani teksti, vaan mä toimin julkaisun päätoimittajana, kyllä. Ja mä muistan, kun mä luin sen jo itse asiassa vuosia sitten, ja mä silloinkin ajattelin sitä lukiessani, että jumalauta, että on kyllä kovaa settiä, varsinkin sinne loppua kohden, kun mennään, siellä puhutaan ihmisten muuttamista biomassaksi ja muuta. Linkolalainen termi. Kyllä, kyllä. Mutta ei mulla olisi tullut missään, vaan silloin, eikä myöhemmin mieleen, että tämän pitäisi olla rikollista. Ja nyt sitten, jos ajattelee näin, että sä saat siitä syytteeseen ja saat lopulta tuomionkin vielä, niin tarkoittaako se, koska jos me ajatellaan sitä tekstiä sellaisenaan, niin sehän kuvailee, miten etninen puhdistus pikkuhiljaa tapahtuu. Ja sitten sen niin sanotun lopullisen ratkaisun, jos ajatellaan vaikka Natsi-Saksaa, niin sehän eteni tällä tavalla. Että johtaako se silloin siihen, että me voidaan kuvailla niin kuin Natsi-Saksan tapahtumat retrospektiivisesti, niin kuin historiallisesti, näin on tapahtunut, se on ok. Mutta jos me täsmälleen sama tapahtumaketju kuvaillaan hypoteettisesti tulevaisuuteen, se ei ole enää ok. Mun ymmärtääkseni tästä tämä seuraus pitäisi olla tämä, että sä et voi spekuloida tällaisilla tapahtumilla, sä voit ainoastaan kertoa, että näin on tapahtunut, eikä sekään ole varmaa kyllä, että missä vaiheessa tullaan siihen pisteeseen, että ei sitäkään saa kertoa enää. Mm. Linkolan puolustukseksi on sanottava tässä yhteydessä, kun tämän analogian teit, että hänhän ei yksityiskohtaisesti missään vaiheessa kuvaillut sitä, miten tästä liikavaihtoista päästään eroon. Mm. Ja tästä häntä moitittiin, että hän kuvitteli pääsevänsä tästä välivaiheesta niin kuin olankohautuksella. Ja hän käytti tämmöistä termiä, että tämä vanha yhteiskunta, tämä teollisuus ja teknologia ja tämä luontoa tuhoava vaihe jää pois. Jää pois. Kyllähän. Jää pois miten? Siis samalla tavalla kuin Baltian maiden itsenäisyys jäi pois. Niin. Kyllä mä siis muistan, en nyt muista tarkkaa lähdettä, mutta jossakin ihan ison lehden haastattelussa hän puhui, olikohan se Ylioppilaslehti tai joku vastaava, mutta joka tapauksessa että selitti myös näistä keinoista, että varsinkin niin kuin kolmannen maailman isoihin asutuskeskuksiin pitäisi iskeä niin kuin biologisin asein tai neutronipommein ja tämän tyyppiset. Kyllähän niin kuin otti esiin myös ihan näitä keinoja. Okei, mutta toi on multa jäänyt huomaamatta. Joo, tämä on kyllä, siis ja kyllähän hän jo puhui niin kuin biologisten aseiden käyttämisestä niin kuin jo siinä toisen ajattelijan päiväkirjasta kirjassaan. Eli onko nämä tekstit, vai oliko se puhe, niin onko se saatavilla edelleen jossain? Että en ole tarkastanut, mutta luultavasti on, ja ainakin siis tämä toisen ajattelijan päiväkirjasta kirja on ihan julkisesti saatavilla kirjastoista. On, totta kai. Jos lähilukemalla varmaan löytää jonkunlaisen reseptin sieltä, mutta Linkola oli suuri ajattelija. Karl Marxista on sanottu samalla tavalla, että hänen analyysinsä 1800-luvun kapitalismista oli aika hyvä,
mutta eihän Marxkaan kuvannut sitä, miten siihen kommunismiin päästään, sitä välivaihetta. Se jäi hänellä aika lailla niin kuin epäselväksi. Mm. Tavallaan niin kuin, se vaan jää pois ja tilalle tulee proletariaatin diktatuuri. Niin. Tai se diktatuuri oli välivaihe, mutta kommunismi tulee sen jälkeen vastaan. Eihän niin kuin jaksanut miettiä sitä, että miten se tapahtuu. Mutta ihmiskunta on vaan sellainen, että siellä on hirveän paljon kitkaa siinä. Että jos joku rupeaa tekemään isoja muutoksia, niin erittäin suuri osa panee hanttiin joka tapauksessa. Ja seurauksena on sisällissota, kapina ja kaikenlaista kauheaa. Ja mä niin kuin semmoisen yrityksenkin todellinen loppupää on jonkinlainen Mad Max-yhteiskunta, jossa jäljelle ei jää mikään valistunut eliitti niin kuin hallinnoimaan tätä kaunista kansallisromantista luontoa, vaan jäljelle jää niin kuin tuhottu, raiskioksi hakattu, poltettu luonto ja tolkuton saastuminen, mikä liittyy köyhyyteen. Tämä on nähtävissä maailmalla, kun verrataan vauraampien maiden ja köyhien maiden ympäristön tilaa, niin se on kyllä vähän eri lailla kuin mitä Linkola ajatteli tai ehkä toivoi. Mm. Tässä näkyy mun mielestä hyvin tämä, nyt vielä tämä Yhdysvaltojen sananvapaus versus Suomi ja oikeastaan koko Eurooppa. Minkälaisiin ongelmiin koko ajan joudutaan tässä, kun jos ajatellaan vaikka tätä Päivi Räsäsen syytettä ja sitten kysytään, että no minkä takia sitten Linkolan tekstit ei ole samalla tavalla syytteessä sen esilläpitäjän pitäisi joutua tästä syytteeseen, niin varmaankin se perustelu on se, että tässä otetaan huomioon konteksti ja tarkoitus. Ja nyt sitten ajatuksena on sitä, että Päivi Räsänen tarkoituksellisesti kiihottaa haavoittuvassa asemassa olevaa kansanryhmää vastaan, eli tarkoittaa seksuaalivähemmistöjä. Kun taas Linkola, tässä voi itse asiassa olla ihan looginenkin argumentti, Linkola ei kiihota suoranaisesti yhtäkään kansanryhmää vastaan, vaan tasaisesti kaikkia vastaan. Ja kyllähän kiihotti esimerkiksi keskosia. Hänen mielestään keskoskaapit oli paholaisen keksintö ja virta pois niistä. Ja noin vähän laajemmin ottaen, hän kyllä kiihotti kaikkia sähkönkäyttäjiä vastaan. Mutta se ei ole suojeltu kansanryhmä. Se ei ole suojeltu kansanryhmä. Joo, siis onko keskoset kansanryhmä? Joo, mä siis tässä puhuin itseni pussiin, kun mulla oli tarkoitus siis sanoa se, että kun on laki, joka edellyttää aivan mielettömän pitkälle menevää tulkintaa ihmisen motiiveista ja tarkoitusperistä, niin päädytään mielivaltaisiin lopputuloksiin, koska joudutaan arvailemaan niin älyttömästi ja se todistamisen vaikeus on jatkuvasti läsnä. Joo, juuri toihan siinä on ongelmana, että siinä pitää niin kuin spekuloida tämän ihmisen tekijän motiiveja ja silloin ollaan ihan epämääräisellä alueella. Ja myöskin siinä usein spekuloidaan sitä vaikutusta, mikä tällaisella tekstillä mahdollisesti saattaisi olla. Mm. Ja tässä mennään niin kuin jo ihan totalitarismin logiikkaan, koska niin kuin koska totalitaaristen aatteiden ihan perusjuttuja on se, että ei ajatella jonkun ihmisen sanoja, että mitä ne tarkoittaa, vaan että minkälainen vaikutus niillä saattaa olla. Ja sen perusteella päätetään, että niin kuin saako näin sanoa vai ei. Joo, tämähän on juridiikan termein ilmaistuna on omiaan aiheuttamaan vaaraa. Eli tässä on siis kysymys vaarantamisrikos. Vähän samaan tapaan kuin jos ajatellaan, että joku ajaa päin punaisia ja sitten siitä joutuu syytteeseen ja yrittää puolustautua sillä tavalla, että no mutta kun ei ollut missään ketään, se ei aiheuttanut tosiasiallisesti mitään vaaraa. Niin tämä ei ole puolustuksen, tämä ei ole pätevä argumentti, koska se syyte kuuluu, että tämä on omiaan yleisesti tämä tapahtuma aiheuttamaan vaaraa, vaikka se ei tässä nimenomaisessa tilanteessa ehkä sitä tehnyt, niin se on sellainen teko, joka on omiaan tekemään, ja se on kategorisesti sen takia kielletty. Ja tässä kiihottaminen kansanryhmää vastaan esimerkiksi Päivi Räsäsen syytteessä on kyse juuri tästä, että riippumatta siitä, aiheuttiko se kiihottamista kansanryhmää vastaan vai ei, sillä ei ole väliä, koska tämän tyyppinen ilmaus on omiaan lisäämään sitä. Ja musta tämä kuulostaa mielivallalta, eli mehän voidaan, totta kai siis joutuuhan syyttäjä osoittamaan toteen tuomioistuimessa sen, että no oliko se nyt omiaan vai eikö se ollut omiaan. Sitten tuomioistuin arvioi, että no miten se tässä tilanteessa on. Niin. Nimenomaan syyttäjä on tehnyt poliittista harkintaa tässä, kun hän on valinnut, että Päivi Räsänen ja Timo Hännikäinen ansaisivat syytteen sen sijaan Roihuvuoren moskeijan imaami ja Pentti Linkola. Eivät ne eivät ole omiaan, vaikka Linkolan viesti kyllä oli omiaan aiheuttamaan Jokelan koulusurman.
Et siis Jokelan ampujahan oli Linkola-fäni, mutta sellaista suoraa yhteyttä nyt ei munkaan mielestä voi osoittaa. En kyllä Linkolaa vetäisi niin kuin syytettyjen penkille, mutta mä olin silloin, kun tämä Jokelan tapaus sattui, niin mä olin silloin MOT-ohjelman tuottaja, ja me tehtiin silloin jakso tästä otsikolla Jokelan syvä viilto, löytynyt edelleenkin Ylen arkistosta, niin pyydettiin siihen haastateltavaksi muun muassa Timo Hännikäistä, joka antoi arvionsa Linkolan merkityksestä ja hänen suhteestaan terrorismiin, ja sitten pyydettiin Linkolaa itseään. Hän kieltäytyi, hän pesi kätensä tästä tapauksesta, vaikka hänet oli eksplisiittisesti siihen liitetty. Eikö tämän olisi pitänyt olla hänen kannaltaan kunnia ikään kuin, ideologiansa puitteissa? Se oli mulle mysteeri, miksi hän kieltäytyi. Itse asiassa Linkola sitten jokin aika myöhemmin kommentoi tätä haastattelussa, siis tätä Jokelan tapausta. Se oli jommankumman iltapäivälehden haastattelu, en nyt muista, oliko se Iltalehti vai Iltasanomat, mutta siinä hän nimenomaan sanoi, että hän ei pidä tällaisia tekoja millään lailla järkevinä, ja että nämä eivät liity hänen ajatuksiinsa, että ei niin kuin ihmispopulaatiota pystytä tämmöisillä yksittäisillä silmittömillä väkivallan teoilla vähentämään. Mutta VTC oli kuitenkin ok. No se oli varmaan hänen mielestään sen takia ok, koska se kohdistui niin kuin tämmöiseen maailmantalouden suureen symboliin ja joo, niin edelleen, että eihän varmaan siitäkään ajatellut, että tämä nyt merkittävästi vähentäisi ihmisten määrää maapallolla, niin kuin tämmöinen yksittäinen terrori-isku. Kyllä. Ja Linkola oli muuten kirjoittajana tosi taitava välttämään tämmöisiä juridisia sudenkuoppia, että hän ei käyttänyt niin kuin juridisesti täsmällisiä termejä, vaan hän puhui niin kuin just biomassasta menneisyyden Suomesta. Ei koskaan täsmentänyt, että mitä hän nyt tarkoittaa, mikä hänen tavoitteensa on niin kuin eksplisiittisesti, vaan hän puhui niin vähän sinne päin. Että häntä ei saanut kovin helposti kiinni myöskään faktavirheistä. Että vaikka niitä sitten tarkemman lukemisessa kyllä löytyy esimerkiksi se, kun hän väitti, että tietyt lintulajit ovat kuolemassa tai kuolleet sukupuuttoon. Niin hänen julkaisijansa, siis Suomen Kuvalehti, joka oli hänen tärkein foorumissa, jonka juttuihin perustuu tämä mun artikkelini tuossa. Mä luin 100 Linkolan tekstiä. Kuvalehti joutui usein vähän niin kuin pinteeseen siinä, kun niissä oli virheitä ja sai valtavasti niin kuin oikaisuvaatimuksia. Niin Kuvalehti puolustautui sillä, että nämä ovat pakinoita. Linkolan pakino. Pakinatyyli. No ei se sitten ole niin väliä, että voi sanoa vähän sinne päin. Joo, ei sitten faktoilla niin merkitys tänään siinä vaiheessa. Joo, että hän oli tosi taitava välttämään tällaisia niin kuin ansoja, johon hänet olisi voinut ajaa. Joo. Hän käytti epämääräisiä kaunokirjallisia ilmaisuja. Hän oli erittäin hyvä kaunokirjailija, niin kuin kollega Tuomas Manninen tuossa mun haastattelussa sanoi, että hän on Juhani Ahon veroinen luonnonkuvaaja. Ja Linkolan soutumiehenä piipahtanut Erno Paasilinna kertoi omassa Linkolan muistelossaan siitä, että hän yritti yllyttää Linkolaa ryhtymään oikeasti kirjailijaksi, koska se on se, mitä Linkola osasi. Ja Linkola kieltäytyi hyväksymästä tätä oikean kirjailijan titteliä, koska hän oli omasta mielestään kalastaja. Tämä oli tämmöinen, tämä kalastaja ammattina, huomaatte, siis sillä hän on raamatullinen sivumerkitys. Tässä siis näistä juridisten sudenkuoppien välttämisestä, niin esimerkiksi tässä Sarastuslehden nyt esitutkinnassa olevasta tekstistä, niin se suurin sudenkuoppa on siinä se, että siinä puhutaan suoraan muslimeista. Jos siellä ei puhuttaisi näin suoraan, tai siellä itse asiassa voitaisiin puhua kyllä kansanryhmistä, kunhan kyseessä ei ole suojeltu kansanryhmä. Silloin esimerkiksi varmaankaan eurooppalaiset ei ole suojeltava kansanryhmä, olisi voinut puhua eurooppalaista ihan hyvin täsmälleen saman tekstin kirjoittaa ilman ongelmia. Tai vaikka tietyn sukupolven edustajista, että jos siinä olisi kirjoitettu, että boomerit, niin kuin nykyään on tapana sanoa, niin se olisi varmaan mennyt läpi. Kyllä. Mutta pitäisi mainita tuosta se, että mä muistan silloin, kun tämä teksti mun eteeni tuli aikanaan, niin mä luin sen hyvin tarkkaan ja keskustelin siitä sitten muunkin
muunkin toimituskunnan kanssa. Ja olin itsekin vähän sitä mieltä, että meneekö tämä liian pitkälle vai ei. Ja sitten niin kuin totesin siinä lopussa, että en mä kyllä näe tässä mitään rikollista, enkä myöskään sellaista, mikä rikkoisi niin kuin täysin mun moraalisia periaatteita vastaan. Et kun mun mielestä siinä niin selkeästi sanottiin, että tässä on nimenomaan näissä kuvauksissa väkivaltaisesta etnisestä puhdistuksesta, kansanmurhasta ja niin edelleen, on kyse nimenomaan varoituksesta ja tällaisesta kauhuskenaariosta, mikä oli, mihin niin kuin asiat pahimmillaan menee, jos nykyinen malli jatkuu samalla tavalla, niin tämä oli niin kuin se, mistä mä totesin, että mun mielestä tämä on julkaistavissa. Kyllä. Nythän siitä puhutaan, että se on kansanmurhalla hekumoimista, ja nyt sitten ero sen välillä, että milloin se on hekumoimista ja milloin se on varoittamista, niin on aika epämääräinen. Että jos mä tavallaan ymmärrän sen näkökulman siitä, että sen voi tulkita hekumoimisena, mutta yhtä hyvin sen voi tulkita varoituksena tai dystooppisena kuvailuna, mitä tuleman saattaa pitää tai jotain tällaista. Ja ei mullekaan olisi tullut missään tapauksessa mieleen missään vaiheessa mitään rikollista tai edes moraalisesti epäilyttävää mun mielestä siinä ollut. Mutta tässä vielä tähän tämä sananvapauskysymys on sillä tavalla, että kun on hirveän helppo sanoa, että sanotaan törkytimot huorittelee, ei tarkoita sinua, vaan tämä on niin yleistermi, että törkytimo huorittelee jossain Twitterissä, tai sitten sarastuslehti kirjoittaa tämmöisiä tekstejä, niin on tosi vaikea puolustautua sitä vasta, kun joku sanoo, että miksi niitä pitäisi saada kirjoittaa. Ja jokaisen ikään kuin semmoinen deep down moraali sanoo, että niin, miksipä nyt naisia pitäisi saada huoritella tai miksi pitäisi saada kirjoittaa tämän tyyppisiä tekstejä. Mutta perusoikeuksien turvaamisessa ei olekaan kysymyksessä se, että turvataan näitä tekstejä, vaan että turvataan kansalaisia vallanpitäjän mielivallalta. Ja nyt me nähdään, kun lainsäädännössä on tämä laki kiihottaminen kansanryhmää vastaan, joka ei ole käynyt läpi huolellista perusoikeuspunnintaa, jossa olisi sananvapautta korostettu kunnolla, niin sinne on lipsahtanut tällainen laki, instrumentti, jonka avulla vallanpitäjä voi melko mielivaltaisesti jahdata ketä huvittaa. Ja tämä on se perusoikeuden suojaamisen tavoite. Sä oot tässä ihan oikealla jäljellä, ja mua harmittaa kovasti, että Pentti Linkolan kanssa tästä kysymyksestä ei ehkä ehditty koskaan julkisesti keskustella. Mä luulen, että Linkola olisi tässä kysymyksessä liittynyt niin sanottujen sananvapausfundamentalistien joukkoon ja puolustanut kaikkien oikeutta huoritella. Itse asiassa kun Linkola kirjoitti tämän, mikä tämä oli, tämä vihreän liikkeen tavoiteohjelma, niin siinähän hän nimenomaan korosti, että vaikka niin kuin tämä hänen kannattamansa yhteiskuntamalli on diktatuuri ja niin edelleen, tämmöinen ekologinen diktatuuri, niin sen pitää kuitenkin taata sananvapaus, että myös tätä niin kuin vallitsevaa ekologista ideologiaa on oikeus kritisoida. Hän oli kyllä niin kuin... Hän otti ihan reilusti vastaan kritiikkiä, että ei hän niin kuin ruvennut raivoamaan, mutta hän kirjoitti kyllä, siis hän halusi jatkaa keskustelua, hän kirjoitti pitkiä vastineita ja kiitti myöskin ilkeästä palautteesta. Hän oli hyvä kotikasvatus, hän osasi niin kuin ottaa nämä vasta-argumentit, mutta eihän hän tietenkään omaa näkemystään muuttanut niiden takia, vaan totesi, että otti ehkä ripauksella huumoria, että noinkin voi ajatella, että olette kyllä väärässä, mutta... mutta eihän debatin tehtävä ole muuttaa mielipiteitä, vaan parantaa omia argumentteja, että kun kohtaa pommitusta, niin sitten joutuu väistelemään pommeja ja omat perustelut paranee seuraavaa kertaa varten. Joo, mun piti sanoa tuon sananvapauskysymykseen vielä tästä, niin kuin jos hän on ollut sitä mieltä, että diktatuuri, että tavoite on diktatuuri, jossa vallitsee sananvapaus, mä en usko, että sellainen on mahdollista. No siinähän se ongelma tietenkin on, että se ei välttämättä ole mahdollista. Mä nimittäin katsoin diktaattoreista kertovan dokumentin Netflixistä kesällä, ja siellä oli Hitlerit ja Stalinit ja Idi Aminit ja kaikki muut, ja niiden tekemiset sitten läpikäyty, ja sieltä on vaikea löytää mitään
ikään kuin punaista lankaa. Totta kai kaikki murhaa ihmisiä ja tekee tällaisia hirveyksiä, mutta et se ei ole johdonmukaista. Yksi murhaa rodun perusteella, yksi poliittisen suuntaamuksen, joku toinen antaa mennä huvikseen muuten vaan luodakseen kauhua. Mutta kaikkia yhdistävä tekijä on se, että yhdessäkään diktatuurissa ei vallitse sananvapaus. Ja mä itse asiassa ajattelen, että Yhdysvalloissa tämä sananvapauden hysteerinen vahtiminen liittyy juuri tähän. Että ne ajattelee, että niin kauan kuin sananvapaus vallitsee, ei voi vallita tyrannia. Ja sen takia siitä ei koskaan luovuta. Koska mä oon kuvitellut, että miten voitaisiin järjestää diktatuuri niin, että annetaan kaikille vapaus puhua, mitä te haluatte. Joo. Niin, siinähän on se ongelma, että varsinkin totalitaariset valtiot on sellaisia, että ne pysyy pystyssä vaan niin kauan, kun se johto pystyy esittämään itsensä erehtymättömänä. Ja tästä seuraa sitten aika nopeasti se, että... Kyllä. Tähän liittyy mielenkiintoinen kysymys siitä, että mikä oli oikeasti Linkolan rooli tässä julkisessa keskustelussa. Ja tämähän oli jossain määrin ongelma sivistyneistölle, muun muassa akateemikko Matti Kuusi, joka julistautui Linkola-fäniksi 70-luvulla. Hän kirjoitti useasti Linkolasta ja selvästi ihaili Linkolan kirjallista tyyliä ja osittain myöskin sitä sanomaa. Mutta siinä oli Matti Kuusellekin tietysti hyvin kasvatettuna porvarispoikana ongelma, jonka hän sitten ratkaisi sillä, että hän julisti Pentti Linkolan tämmöiseksi siunatuksi hulluksi. Mm. Venäjän kielessä on semmoinen termi kuin jurodivi. Kuusi kirjoitti Suomen Kuvalehteen pitkän artikkelin siitä, että minkälaisia tyyppejä nämä jurodivit on. Ja hänellä oli tietysti mielessä Rasputin. Ja sitten Tornionlaaksossa aikoinaan vaikuttanut Kalkkimaan pappi, joka kiersi naisten vaatteisiin tai mekkoon pukeutuneena kirkonmäillä ja piti kumouksellisia saarnoja kansan taputtaessa käsiään ja hyökkäsi räävittömästi herroja vastaan ja sai puhua, koska hän katsottiin, että hän oli jollain tavalla siunattu hullu. Ja toinen siunattu hullu oli sitten Dmitri Sostakovich, joka oli siihen aikaan juuri tapetilla näiden Solman Volkovin kirjoittamien Sostakovitsin muistelmien vuoksi. Miksi Sostakovits sai elää? Miksi Stalin antoi hänen jatkaa? Ja ratkaisu oli harmiton. Hän oli harmiton. Hän oli myös eräänlainen hullu, joka uskalsi sanoa Stalinille, että musiikin täytyy olla tällaista, vaikka Stalin olisi halunnut jotain kansallisromanttisempaa hömppää. Ja kolmas tässä, tai siis viimeinen, oli Pentti Linkola, tähän samaan ryhmään kuuluva jurodiivi, jonka täytyy saada sanoa. Mm. Se oli Matti Kuusi. Pääsi niin kuin tällaisista niin kuin aatteellisesta umpikujasta, että mihin tämä kaveri kuuluu, kun se puhuu hullu jatko, kuulostaa niin kuin viisalta, mutta joo, jurodivi, siunattu hullu, kylähullu. Tässä näkyy mun mielestä individualismin ja kollektivismin ero, että jos ajatellaan tätä amerikkalainen sananvapaus ihanne, josta muuten voisin kertoa tähän yhden sellaisen esimerkin, jos ette tiedä, tätä Matthew Snyder versus Phelps-tapaus Yhdysvalloista, joka eteni korkeimpaan oikeuteen. Tämä kuvaa mun mielestä hyvin nyt tätä. Eli tämä liittyy siihen, kun Matthew Snyder oli 21-vuotias sotilas Irakissa, joka kuoli siellä Irakin sodassa. Ja sittenhän sotilaita tuodaan sieltä suurissa juhlasaattueissa ja isänmaan sankareina Yhdysvaltoihin. Ja tämmöinen umpikristitty ja patavanhoillinen järjestö kuin Westboro Baptist Church Yhdysvalloista oli saanut päähänsä, että tämä Matthew Snyder oli homoseksuaali. Ja ne tuli sinne vastaanotto, kun se tulee se komitea Yhdysvaltoihin, ne oli siellä omien plakaattien kanssa, että tämä on Jumalan rangaistus Yhdysvalloille homoseksuaalisuudesta. Ja siinä ei vielä mitään, se meni näin, mutta sitten tämä Matthew Snyderin isä järjesti hautajaiset Matthew Snyderille, ja tämä sama porukka Baptist Church ilmestyi sinne hautajaisiin niiden plakaattien kanssa. Ja se oli yksityistilaisuus, mutta nämä seisoi julkisella, siis sinne tiellä, joka on siis julkinen tila. Ja tämä isä sitten lopulta haastoi oikeuteen tämän Baptist Churchin kunnianloukkauksesta. Yhdysvalloissa se on siis siviilioikeusjuttu. Se eteni sitten korkeampaan oikeuteen, joka lopulta linjasi, että tämä nauttii sananvapauden suojaa, tämä Baptist Churchin ilmaus, ja se on niin kuin ideologiaa ja muuta. Ja nyt mä tulin vaan mieleen tässä, että jos mä ajatellaan tätä eurooppalaista sananvapaustulkintaa, niin sehän
tavallaan on kollektivistinen sillä tavalla, että jos me yritetään nyt arvailla, mikä oli Päivi Räsäsen intentio tässä hänen twiitissään, johon liitettiin Raamatusta sitaatti, niin kollektiivisesti tullaan siihen lopputulokseen, että kyllä hän niin kuin yritti kiihottaa kansanryhmää. Se tuntuu meistä kansanryhmän kiihottamista. Pentti Linkola taas kollektiivisesti tuntuu vaan semmoista hassulta kylähullulta, joka juttelee tämmöisiä ja näin. Kun taas tämmöisessä individualismia korostavassa perinteessä, niin kuin Yhdysvalloissa, ei kollektiivin anneta arvailla sitä, vaan me korostetaan sen individuaalin oikeutta koko ajan siihen, että hän tekee päätökset siitä, mitä hän haluaa sanoa. Kyllä, USA-perustuslaki on sananvapausfundamentalistinen. Kyllä. Eli suomalaisesta näkökulmasta niin siinä on jotain vikaa. Mehän emme hyväksy minkäänlaista fundamentalismia. Niin. Emme hyväksy sananvapausfundamentalismia, emme perustuslakifundamentalismia, emme kristillistä fundamentalismia, niin. Emme islamilaista, emmekä mitään. Ja Yhdysvalloista katsottuna täällä ei ole sananvapautta. Missään nimessä, että se varsinkaan jos nämä natsilipun kiellot tulee ja muuta, niin se on kyllä sitten... Mutta hei Timo, Linkolan suhde Yhdysvaltoihin ja Neuvostoliittoon, sehän oli aika mielenkiintoinen, koska hänen vihansa sosialismia kohtaan oli hyvin tunnettu, mutta hän näki sitten Neuvostoliitossa kuitenkin jotain hyviä puolia, muun muassa sen, että se oli aika tehoton se koneisto taloudellisesti, että neuvostojärjestelmä ei pystynyt riistämään luontoa niin paljon kuin kapitalismi olisi pystynyt. Joo, tällehän kaikki nämä niin kuin hänen sosialistisia valtioita myötäilevät kommenttinsa perustu tälle argumentille, ei niinkään siihen järjestelmään sinänsä. Joo, ja tässäkin hän oli kyllä väärässä. Että joo, ja sitten... Hän luotti näihin... Itäblokin maiden tilastoihin muun muassa, että kuinka paljon terästä on tuotettu ja näin, metsää on hakattu näin paljon. Hän ei tiennyt, että pimeästi tapahtuu kaikenlaista törkeyttä siellä kulissien takana ja luontoa tuhotaan aika häikäilemättömällä tavalla. Saksassahan tämä paljastui Saksan yhdistymisen jälkeen DDRn ympäristökatastrofihan oli ihan kammottava ja siinä meni parikymmentä vuotta, kun sitä paikkailtiin länsiveronmaksajien rahoilla miljardeilla, kymmenillä miljardeilla. Niin, no jos ajatellaan niin kuin sosialistista järjestelmää sellaisena, niin siellähän ei niin kuin pysty syntymään mitään tämmöistä negatiivista palautekierrettä, että sieltä tulisi niin kuin jonkinlaista niin kuin feedbackia siitä niin kuin niistä ympäristöongelmista ja muista niin kuin sinne korkeimmille tahoille ja laajemmin yhteiskuntaan, niin sehän on sitten ihan selvää, että siellä ne semmoiset tuhot pystyy etenemään kenenkään siihen puuttumatta. Joo, ja tämä liberaalidemokratian voimahan on siinä, että se sallii tällaisen herättelyn, jopa törkeän ja pahalta kuulostavan sananvapauden, jota Linkola käytti. Ja mä en yhtään epäile sitä, etteikö Linkola olisi vaikuttanut kokonaisen sukupolven luontosuhteeseen ja omalta osaltaan vienyt eteenpäin sitä, että 70-luvulta lähtien Suomen luonnon tila on parantunut. Jätevedetehtaiden päästöt putos aivan pieneen murto-osaan entisestä ja ilmanlaatu on parempi kuin silloin ennen katalysaattoreita. Hänellä oli oikeasti vaikutusta. Hänellä oli vaikutusta, joo, ja tässä me puhuttiin yhdessä toisessa tilaisuudessa Timon kanssa siitä, että olisiko Linkola sitten yliopiston biologian professorina saanut aikaan niin kuin luonnon kannalta enemmän, jos hän olisi luonut oman koulukunnan, esimerkiksi ekologian, syväekologisen koulukunnan ja kouluttanut kymmeniä nuoria tutkijoita, niin mun mielestä se olisi ollut aika hyvä vaihtoehto sille, mutta Timo oli sitä mieltä, että sillä tavalla hän ei olisi pystynyt vaikuttamaan niin paljon kuin tällä. Joo, en mä usko, että hän olisi sillä tavalla pystynyt vaikuttamaan yhtä laajalti, että mä ainakin esimerkiksi ajattelen itseäni, että mä en olisi todennäköisesti ikinä kiinnostunut luonnonsuojelusta lukematta Linkolan, jos mä en olisi lukenut Linkolan teoksia, mutta mun mielestä olennaisinta tässä niin kuin Linkolan siinä, että hän ei mennyt sinne akateemiselle uralle, niin se olennaisin syy, että miksi hän ei mennyt, on se, että hän ei yksinkertaisesti halunnut, että Linkolassa on mun mielestä olennaista se sellainen tietty, voisiko sitä sanoa niin kuin primitivismiksi tai erämaan palvonnaksi. Että hän oli nimenomaan tämmöinen niin kuin biofiili ja luonnon palvoja, joka halusi elää niin kuin mahdollisimman läheisessä kosketuksessa siihen.
Ja tämä juontuu ihan tuolta niin kuin tuolta ympäristöliikkeen alkulähteiltä, eli käytännössä Yhdysvalloista, niin kuin Uuden Englannin transcendentalisteista, eli Henry David Thoreausta ja tämmöisistä, jotka oli järjestää juuri tämmöisiä tyyppejä, jotka halusi vetäytyä sinne erämaahan, ja se oli sellaista niin kuin tietynlaista romanttista kapinaa sivilisaatiota ja sosiaalistumista, tämmöistä läpisosiaalistumista vastaan. Osittainhan tämä juontaa juurensa jo 1700-luvulta, että rusolaisuudesta. Juu, toki sielläkin oli sen tyyppisiä. Mutta Rousseau ei itse ilmeisesti ollut mikään siis linkolalainen luontoon impivaaraan vetäytyvä erakko, vaan aktiivinen ja sen ajan yhteiskunnassa koko ajan hermolla. No juu, mutta mutta jos lähdetään tästä, että et Linkolahan ei ollut niinkään tämmöisen ympäristön suojelun miehiä, vaikka hän tietysti niin kuin tai sellaisen perinteisen luonnonsuojelukäsityksen miehiä, että perinteisen luonnonsuojelukäsityksellä mä tarkoitan sitä, että luonto on semmoinen hallinnollinen suojelukohde. Linkolla oli tämmöinen, jolle se oli nimenomaan arvokkaimpien elämysten lähde ja sellainen jollain lailla pyhä paikka, jonka on syytä pysyä mahdollisimman koskemattomana. Ja häntä ei niinkään kiinnostanut se, että kuinka paljon puuta niin kuin kuutioina Suomen metsissä on, että onko, vaan niin kuin se, että minkälaisia ne on eliöyhteisöinä ja että kuinka niin kuin koskemattomassa tilassa ne ovat. Hän esitti kyllä arvauksia siitä kuutioiden määrästä, jotka taas sitten alakulaisessa pakkiosarin mielessä nehän meni tietysti pieleen mutta se asia ei loppujen lopuksi ollut se hänen pointtinsa ja se, mikä häntä oikeastaan kiinnosti. Joo, tässä on siis... Että hän on nimenomaan Linkolan varmaan merkittävin konkreettinen perintö luonnonsuojelulle on tietysti tämä luonnonperintösäätiö, jota hän oli perustamassa, joka on nimenomaan keskittynyt sitten tämmöisten aarniometsien, niin kuin mahdollisimman luonnontilaisten metsien suojeluun, että se säätiö ostaa tämmöisiä metsäpalstoja ja julistaa ne suojelukohteiksi. Mä oon joskus miettinyt tätä ikään kuin tätä luonnon määritelmää. Kun mä kuuntelen luonnonsuojelijoita, niin heillä tuntuu olevan tämmöinen niin kuin ekologinen runsaus tai joku tällainen on se ikään kuin tavoite siinä, että tavallaan eliöstön monimuotoisuus ja biodiversiteetti ja tällaiset jutut on siellä kulkee niin kuin tavoittelemisen arvoisina juttuina. Ja mä en ole oikein ymmärtänyt sitä siinä mielessä, että tämähän johtaa sellaisen ajatukseen, että Amazonin sademetsä on arvokkaampaa luontoa kuin Lappi. Lapin eliöstö on huomattavasti vähälukuisempaa ja sitten taas Amazonin on paljon runsaslukuisempaa ja mä itse ajattelisin, että molemmat on luontoa, myös Sahara on luontoa ja kuu on luontoa tietyllä tavalla, kun universumihan on luonto sinänsä. Niin mä en ole koskaan päässyt oikein kunnolla kärrylle siitä, että esimerkiksi kun pelotellaan tai sanotaan, että biodiversiteetti kapenee tai pienenee, niin sitten seuraava kysymys, no mitä se haittaa? Tämä on hyvä kysymys, koska rehellisesti ottaen pitää kysyä itseltään, että kuinka paljon niitä lajeja nyt sitten maapallolla pitää olla, mikä on tarpeeksi, että onko niitä jossain vaiheessa liian vähän vai voiko niitä olla jopa liikaa. Jos nyt Darwinin jotenkuten tuntee, niin se kai nyt johtaa siihen, että lajien määrä on niin kuin sopiva siihen ympäristöön, joka vallitsee. Juuri näin. Aina. Siihen ei voi tavallaan sinänsä asettaa mitään niin kuin arvoasetelmaa. Joo, ja sitten tässä luonnonsuojelupuheessa niin kuin mun mielestä siellä takana väijyy koko ajan vähän semmoinen ajatus, että luonnolla olisi joku tahto tai halu olla jossain tietyssä mahdollisessa tilassa. Olla mahdollisimman diversi. Niin kuin me haluamme, että yhteiskunta on mahdollisimman monimuotoinen ja diversi. Niin. Tämä diversiteettiajatus, se niin kuin varmaan ehkä joidenkin ihmisten päässä sekoittuu niin kuin poliittisena käsitteenä ja sitten ekologisena käsitteenä, jotka ei välttämättä ole yhtään mitään tekemistä toistensa kanssa, mutta diversiteetti on aina kivaa. Niin, ja sitten evoluutiossa on kuitenkin niin, että ei se voi mennä väärin.
Ei olemassa tilannetta, jossa luonto olisi mennyt vikaan. Mutta riippuu siitä, että luokitellaanko me ihminen osaksi luontoa vai luonnon ulkopuoliseksi. Niin, totta kai niin. Joo, että sit jos ihmisen väliintulo on luonnon kokonaisuuden häiritsemistä, niin sitten tietenkin voi näin ajatella, mutta se ei sovi mun mielestä taas evoluutioteorian ajatukseen, että jos ihminen polveutuu apinasta, niin missä vaiheessa tätä transitiota on tapahtunut se... Se sopii kristinuskon käsitykseen ihmisen roolista. Kyllä. Ihminen on syyllistynyt perisyntiin. Ihminen on ylittänyt jonkun rajan, jonka jälkeen se on siirtynyt luonnosta, siis niin kuin jonkinlaiseksi luonnon yläpuolella olevaksi diktaattoriksi. Kyllä. Tuommoinen ajatus siellä on taustalla pakko olla. On, joo. Linkolahan ei ollut uskovainen, mutta hän kiintyi elämänsä loppupuolella kirkkoon lähinnä muodollisista syistä, koska hän piti muun muassa jämerästä virsimusiikista ja siitä, että hiljennytään ja ollaan vähän aikaa rauhallisia ja ajatellaan syvällisiä asioita ja ollaan vakavia eikä naureskella. Mm. Niin kuin tämmöinen... Niin kuin jostakin se tuli sitten se kuitenkin se luottamus tähän evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Ahaa, tämähän onkin kiinnostava, koska otettiin, mulle vaan äsken meinasin jo sanoa, Jonathan Haidilla, eli sosiaalipsykologilla on tämmöinen, hän on tehnyt sellaisia havaintoja pyhyydestä, ja sitten hän on havainnut, että esimerkiksi amerikkalaisilla yliopistoilla, niin opiskelijat kokoontuu nykyisin sinne luentosaleihin vähän samantyyppiseen rinkiin kuin jossain muinaisten heimojen keskuudessa on tehty ja palvottu jotain toteemia tai muuta vastaavaa. Ja samaa tekee esimerkiksi urheilujoukkueet, jos te ajattelette, kun ne ennen ottelun alkua, niin ne tsemppaa itseään ja muuta siinä semmoisessa ringissä. Joo. Ja hän niin kuin päättelee tästä, että tämä on tämmöistä pyhyyden hakemista ja kokemuksen hakemista koko ajan, sitä tehdään yritysten kaikenlaisissa tykypäivissä sun muuta. Ja se on, kun ihmiset saa siinä semmoisen elämää suuremman tunteen, että kuulun osaksi jotain suurta ja isoa ja niin kuin itseäni suurempaa. Ja luonnossa on tämä sama, eli sä otat, että Jumala antaa sen saman tuntemuksen, että minä olen suuren Jumalan armolla tässä ja vietävissä ja palvelen sinua viimeiseen saakka ja tottelen. Niin kun Jumala on kuollut ja heivattu pois tästä nykyisestä maallistuneesta maailmasta, niin luonto on korvannut sen saman Jumalan, jota palvotaan. Mulle se kyllä näyttäytyy välillä semmoisena fundamenttipalvontana, luonnon fundamenttaisena palvontana. No Linkolahan sanot on ihan suoraan, että hänen mielestään niin kuin Jumalan tilalle pitäisi pistää luonto, että hän näki sen jonkinlaisena tämmöisenä itseään suurempana voimana ja joo. Tällaisena niin kuin, eihän tietenkään niin kuin darwinistina uskonut, että sillä on joku oma tahto, että se olisi tämmöinen persoonallinen voima, mutta hän katsoi, että jos hänen maailmankuvassaan on joku jumala, niin se on nimenomaan luonto. Ja, mä oon kyllä niin kuin... 1930-luvun Suomen luonto. Mm. No niin hänen tapauksessaan joo, mutta tässä tullaan kato siihen, että niin kuin luonnonsuojelussa itsessään ei ole mun mielestä kyse mistään niin kuin rationaalisperäisestä jutusta, eikä mun mielestä pidäkään olla. Eikä se Linkolallekaan ollut sitä, vaikka hän kovasti yritti sitä rationaalisesti perustella ja nimenomaan ja näin. Et mä katsoisin sen johtuvan enemmän tämmöisestä niin kuin hyvinkin alkukantaisesta ilmiöstä, jota on sanottu, Edward O. Wilson, tämä sosiobiologian kehittäjä, kutsui sitä biofiliaksi. Eli mikä on tämmöinen niin kuin, eri yksilöissä eri asteisena ilmenevä sellainen jonkinlainen vaistonvarainen samastuminen ja kiintyminen siihen itseä ympäröivään biologiseen orgaaniseen elämään. Ja tämä näkyy niin kuin hyvin voimakkaana ihan just heimokansoilla, metsästäjäkeräilijöillä, jotka jopa niin kuin palvoi saaliseläimiä jumalinaan, että ne ei tehneet semmoista absoluuttista rajanvetoa itsensä ja niiden muiden eläimien välille. Kyllä, kallio- ja luolamaalauksistahan voidaan päätellä paljon. Kyllä, kyllä. Ja luonnonsuojelu, halu suojella luontoa ja varjella luontoa, niin kumpuaa mun mielestä pikemminkin tästä kuin mistään tämmöisestä ajatuksesta, että on joku biodiversiteetti. Ja juuri
tämän takia niin kuin esimerkiksi Lincolnillakin se luonnon suojelemisen ajatus kytkeytyi nimenomaan tähän luontoon, jonka keskellä hän oli kasvanut. Mm. Eli, koska evolutiivisessa mielessähän luontoa ei mitään syytä suojella, koska ei luonto voi mennä väärin. Mm. Meni se miten tahansa, niin se on aina luontoa. Ainahan jokainen laji jossain vaiheessa joutuu ekologiseen umpikujaan ja katoaa ja sen tilalle tulee Kyllä. joku, joka on paremmin sopeutunut muuttuneisiin olosuhteisiin. Niin. Eli luonnonsuojelussa loppujen lopuksi on ilmeisesti sitten, ymmärrän tämän logiikan, eli silloinhan, jos me ajatellaan koiraa, niin koira ei osata antaumuksetonta rakkautta omistajansa kohtaan ihan huvikseen, vaan siksi, että sieltä tulee ruokaa ja makupaloja. Niin, tässä on vähän sama ajatus, että luonto antaa ihmisille ruokaa ja elinpaikan ja näin poispäin, niin siihen kiinnytään silloin. Ja jos me ajatellaan, että luonto muuttuisi saharaksi, joka olisi edelleen luontoa kyllä, mutta se ei anna sieltä sitä samaa materiaalista hyvää, mitä ihmiset elämälleen tarvitsee, elääkseen tarvitsee. Joo. Joo, kyllä sille on ihan tällainenkin niin, peruste. Niin rationaalinen peruste tavallaan on olemassa. Joo, on, että ei ne tietenkään niin kuin sulje toisiaan pois, mutta, niin kuin, mutta mun mielestä koko luonnonsuojelun ilmiötä on luonnonsuojelemisen ja luonnonsuojelemisen halun ilmiötä on vaikea ymmärtää ilman tätä mun mielestä hyvinkin terävää biofilian käsitettä. Mutta Lincolnilla ei varmaan ollut miettinyt loppuun asti sitä, että kuten taisi tulla aiemmin sanottu, että vaikka hän itse pystyi tekemään tämän suuren elämänmuutoksen, jättää se akateeminen ura, jättää kaupunki, mennä kalastajaksi, ryhtyä luontaistalouden harjoittajaksi, niin se, että hän toivoi tai luuli, että ihmisten enemmistö voisi tehdä saman, niin se oli kyllä ihan niin kuin, siis, niin kuin pilvilinnoja. Joo, täysin harha. Täydellinen harhakuva. Joo, että en tiedä kuinka pitkälle tai kuinka vakavissaan hän uskoi sellaiseen mahdollisuuteen, mutta totta kaihan se on täysin fantastinen. Joo. Hän kirjoitti, että Suomessa olisi tilaa noin miljoonalle ihmiselle, jotka eläisivät kuten hän. Sekin on todennäköisesti ihan yläkantti. Muistan hämärästi, että jossain vaiheessa hän olisi puhunut 300 000:sta. Ja tässä heillä oli aateveli Eero Paloheimon kanssa erimielisyys, koska Paloheimo muistaakseni jossain vaiheessa puhui, että 3 miljoonaa voisi olla sellainen Suomen luonnon kantokyky ihmispopulaatiolle. 300 000, 3 miljoonaa, siellä on jokin kertaluokan 10-kertainen ero, että mihin tämä syvä ekologia sitten lopulta päätyy, niin se on vähän niin kuin anybody's guess. Kyllä. Hei, hyvä, kiitoksia tästä. Mä sanon vielä loppuun niin yksi huomio, minkä piti sanoa aikaisemmin siinä sananvapaus vahtoamisen yhteydessä, että kun sanot tästä, että Yhdysvalloissa on fundamentaalinen sananvapausajattelu, niin se on totta, mutta sillä on hyvät perusteet, eli se ajatus on taustalla se, että jotta demokratia voi toteutua, niin kaikkien pitää pystyä ajamaan semmoista yhteiskuntaa kuin itse parhaaksi katsoo. Et me ei voida ennalta estää mitään ideologioita, koska se on automaattisesti demokratian este. Ja tähän perustuu tämä Yhdysvaltojen esimerkiksi Ku Klux Klanin salliminen ja kaikki ristien polttamisen sallimiset siellä, niin korkean oikeus on linjannut, että niin kauan kun se on tämän ideologian edistämistä, niin se sallitaan, mutta jos se muuttuu väkivallan levittämiseksi, sitten sitä ei enää sallita. Ja tässä on Suomessa, tämä on itse asiassa mun mielestä Suomessa on demokratia ongelma, koska kiihottaminen kansanryhmää vastaan perusmuotoinen pykälä estää käytännössä joidenkin ideologioiden ajamisen. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että demokratia ei voi niin kuin täysimittaisesti toteutua. Se estää jopa näiden ideologioiden käsittelemisen. Kyllä. Nyt näköjään jopa siis niin kuin kaunokirjallisessa muodossa, mikä on ihan käsittämätöntä. Mutta se, että Lincolnin perintö, niin kuten luonnonperintösäätiö mainittiin, niin ennen kuin se lopetetaan, haluan sanoa vielä kerran, että Lincolnin perinnön tärkeintä osaa, mä tarkoitan siitä Lincolnin perintöä, niin se on se, että sananvapaus on tärkeä ja sitä pitää käyttää. Ihmisellä on oikeus ajatella, ihmisellä on oikeus pukea ajatuksensa sanoiksi ilman, että siitä seuraisi mitään drastisia oikeudellisia toimenpiteitä. Ja juuri tuo, mikä Amerikassa on tärkeää, että sä et siirry sieltä ajatuksista väkivallan tekojen puolelle. Se on mun mielestä hyvä raja, mutta että kiellet
kiellettäisiin tuollaisten väkivaltafantasioiden esitteleminen julkisuudessa, niin on kyllä todella outo ajatus. Ja voi kyllä suositella, vaikka suhtaudunkin Linkolan asiatekstien tekijänä erittäin suurella skeptisyydellä, niin kyllä suosittelisin nuorille, että lukekaa Linkolaa ja miettikää, miten asioita voi sanoa. Ja tässähän on siis vielä sananvapauden yksi etuja on se, että siten syntyy debattia. Jos me ajatellaan vaikka Päivi Räsäsen ulostuloa ja sitten tätä syyttäjän väitettä siitä, että se on omiaan leivittämään yhteiskunnassa vihaa seksuaalivähemmistöä kohtaan, niin joo, voi ajatella, että se on omiaan levittämään, mutta jos katsotaan, mitä todellisuudessa tapahtui, niin syntyi julkinen keskustelu, jonka seurauksena Päivi Räsäsen ajatukset laajamittaisesti tuomittiin, joka on omiaan ajamaan seksuaalivähemmistöjen etuja yhteiskunnassa. Ja tätä ei koskaan tapahtuisi, ellei olisi debattia. Ja nämä ajatukset jäisi vaan pois sieltä julkista keskustelusta, mutta ei todellisuudessa katoa mihinkään. No siis mä vetoan George Orwellin, jota mä olen suomentanut, ja jolla oli tällainen määritelmä sananvapaudelle, että se on vapautta sanoa sellaista, mitä ei haluta kuulla. Joo. Ja tämä on mun mielestä edelleen tyhjentävä määritelmä. Ja George Orwellilla on myös erittäin hyvä määritelmä journalismille. Oletteko sitä kuullut? Se on se, että journalismi on... Journalism is something... Se pointti on tämä, että journalismi on sitä... Sen julkaisemista, jota joku ei halua. Kaikki muu on public relations. Se on ihan hyvin sanottu. Ja tähän täytyy lisätä vielä Rosa Luxemburgin määritelmä toisen ajattelulle, että sananvapaudella, että sananvapaus on aina toisen ajattelun vapautta. Kyllä. Et siis samoin ajattelu ei ole vapauden käyttöä. Totta. Ja tämä on niin kuin toimittajille tosi tärkeää ymmärtää, että ammattiroolissa toimittajan on pystyttävä ajattelemaan toisin kuin enemmistö. Juuri. Toisin kuin pomo tai kollega siinä naapuripöydässä. Mä olisiko ajatellut jopa näin, että ei ole mitään muuta kuin toisin ajattelua, että samoin ajattelu on matkimista. Kopiointia. Joo, näin. Hyvä, kiitoksia tästä. Kiitos. Kiitos.